Tehdään siihen samanlainen vääntötemppu tähän ja noin ja yritetään juottaa se siihen. Tää käytetään tää sama vanha johto, niin se nyt varmaan mitään vikaa sinänsä ole, niin täytyy nyt irrottaa tää ihan löysällään oleva maadotusruuvi täältä ja katsotaas muuten onko siellä alla yhtään mitään. Kyllä siellä tuolla alla oli näköjään toi tähti tai hammasaluslevykin ja näin täällä oli, mutta ihan löysällä ne silti oli. Ja takaa ei ole yhtään puhistettu maalattua pintaa tuosta, kun tuo ruuvi laitettu. Että mielenkiintoinen sekin sinänsä. Tähän voisi, jos haluaa sukan laittaa, niin tähän voisi laittaa läpinäkyvän sukan tämän päälle. Niin näkyy tämä keltavihreä väri. Tässä se varmaan kyllä jäähtyy liikaa. Ei kyllä se lähti. No niin. Ahtaisiko tämä silikonisukko, tästä näkyisi tämä väri läpi, niin tämä olisi läpinäkyvää, niin tämä varmaan täyttäisi nämä normit. Niin tämän voisi laittaa tähän päälle. Tästä näkyy keltavihreä ihan moitteita läpi, niin sen voi halutessaan tuohon laittaa. Tässä saman tien vähän lyttääntynyttä kohtaa tuosta pois ja katsoo, että saisiko tämän vähän tuosta siististi auki tämä. Aina vähän taiten leikattava tällainen kaapeli, että ei leikkaa poikki. Noita seuraavia johtojen eristeitä. Yleensä lähtee tästä. Aika mukavasti. Talkkia sisällään, sitten saa kätensä valkoiseksi tästä. Sitten luistaa paljon paremmin pois tuo eriste, kun siellä on tuo talkki. Oliko tämä nyt kuinka riittävät nyt nämä johtimet sitten kytkimelle, kun joo. Lämmitetään se siihen. Ja paljon mitään auta kumia. Se olisi kaikista paras, mutta on siinä nyt kuitenkin jotain. Tässä vaiheessa voisi tietysti yrittää porata tuon ruttaantuneen kulman auki ja kokeilla saisiko sitä väännettyä tuota. Onnistuskohan tää tällä dreamerillä toi niitin poraaminen. Kaipaako se enemmän varveja? Kokeillaan tuonne väliin vääntää vähän, että onko täällä mitään tekeillä. Täällä on isompi pora, mutta on täällä paikan päällä oikein oossa. Ei tää vielä lähe. Nyt lensi jonnekin. Minnehän se lensi? Tuonne pöydälle. No se on nyt siitä irti. Nyt voisi tietysti irrottaa tämän toisen puolen. Tämä on kyllä aikaisemmin irronnut kyllä jostain syystä. Tätä onkin, mä en tiedä, vaikka en muista, vaikka olisin itse pannut joskus tänne jonkun ruuvin tähän.
En ole, koska ei ole aluslevyä. Siitä mä tunnen aina omat työni. Toverita on vääntäytynyt tuo. Tiedän, mitä kovia tää on nyt kokenut sitten aikoinaan. Tää kyseinen härveri. Tässä tuollakin on joku Tina Klimppi. Taas löytyi jotain sanomista. Tuolla on Tina Klimppi ja se ei ole kyllä multa kotoisin. Mitä se tossa on? Siis ihan uskomattomassa paikassa. Ei tuossa nyt kyllä mitään Tinaa pitäisi olla. Kattos Ville Piruus. Se ei ole kyllä muuta kotoisin toi. Ainakaan tietääkseni. Tollainen. Siellä se oli. Käämiöt on rungon välissä. Sekin on valitettavasti käytetty tätä vihaamaani popniittiä taas kerran. Sitten menisikö nää ihan pihdeillä vai täytyykö tää käyttää tuo verstansa ihan viilapenkissä tämä rauta. Tätä nyt ei oikein voi viilapenkkiin laittaa tätä kääntynyttä kulmaa. Tämä on kyllä aika ohutta levyä, että tuo on vaan ikävästi tuolta kulmalta kääntynyt tonne kanssa, että saako sitä näin olemattomilla pihreillä takaisin tuskiin. Ja siihen pahalaiseen mutka taitaa kyllä jäädä, mutta jos nyt saa tämän pohjan tästä suoraksi. Ainakin siltä osin vähän parempi. On se pirun paljon parempi joku aikaisemmin. Menisikö tää näillä isommilla pihdeillä, ettei tarvitsis lähteä viilapenkkiin? Kyllä tää näyttäis menevän. Siihen vaan sitten ruuvit. Vaan sinne hammasaluslevyt ja mutterit, niin eiköhän tuo tosta. Siinä yhdestä popniitistä eroon. Vihaamiani kapistuksia on popniitit, niin kuin teippi ja UHF-liittimet. Niin että mitä muuta tässä nyt pitäisi vielä vihata? Meisseli on ainakin liian pieni. On nyt vähän sitä sen verran kireelle, että ne alustavasti pysyy ainakin. Kyllä nää nyt täällä saadaan kiristettyä sen verran, että kun tuon toi aluslevy ottaa vastaan, ettei näitä tarvitse enempää lähteä vääntää. Se on siinä hyvä. Nyt sitten väännetään tää vedonpoistoja tähän silleen, että tämähän nyt sojottaa tästä suoraan alaspäin, mutta kun tuohan tulee tuolla vahvistimen kotelossa oleen sitten sisällä tämä härveli, niin tämä johto, niin siellä on vapaata tilaa mennä sieltä alaspäin. Se tulee sitten sieltä alhaalta pikkulokosesta ulos, että isompi meisseli. Tämmöistä vedonpoistajaa kantaa kovin paljon liikaa kiristää, koska tämmöistä tiedän mitä keinoainetta hän on sitten tämä, että se voi vaikka hajota. Tämä mun meisseli, mikä meinaa mennä uraansa, mikä on nyt täysin väärä oppista. Vedonpoistajan kiristäminenhän on sellainen asia, että miehen pitäisi kestää vetää siitä, että se johto ei lähde irti yleensä. Joskus aikoinaan se on näitä sillä tavallakin on testattu jossain vehkeissä.